Jo. Siellä remonttireiska hioo Amalian entistä kämppää. Vattiota. Joo. Taitaa tuo ääni kuulua tuonne. Joo, kyllä. Mitäs täällä on? Joo. Kyllä. Tuttu. Ei tulekaan iltapäivän lehvää, kun ne ajaa nyt niinku sitä sotakäärmettä niinku pyssyn piippuun. Eikä sitä tule sen kummempaa selvittää, voi helvetti. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä tuolla Iidalla on valtavat nuo, miksi ne on tuossa niin alempana nuo pyörät. No ne pallerot. Kyllä ne on iso, voi hyvää tavata. Katoin tuolta yhdestä blogista Iidan lukuvartalon kuva lähes alastomana. Voi kauheata. Voi hirveätä. Se saarnaa tuolla neloskanavalla aina siinä tietokilpailussa. Sitäkään minä en ymmärrä oikein, että niin kuka sen rahoittaa tuo tietokilpailu ja maksaa ne voitot. Voittaako sitä yleensä kukkaa? On tässä huijausta. Miten Nelonen voi tuommoista huijausohjelmaa käyttää kanavalla? No sehän on Nelonenkin taas huijareiden pesä. Voi kauheata sentään. Joo. Joo. Katsotaanpas nyt, miltä se näyttää tämä Iida. Sitä on ruvennut paleltaa, nyt sillä on villatakki päällä. Joo. Sieltä se käläkättää, joo. Sitten nämä on sikäli hupasia nämä ohjelmat, että niissä on samat jutut, vanhoja ohjelmia näytetään. Suoraan lähetykseen, voi herra jestas. Joo, puhu sinä Iida Palosaari ihan mitä haluat, mutta tuo ihan humpuukia. Sulle hyvin maksetaan, niin sä jankutat taas yhtä ja samaa kuin Huuko Leppäsen soitto. Joo. Joo, kyllä. Joo. Voi voi. Voi voi, kun ne jätti nyt pois tänä päivänä sen kotimaisen elokuvan pois. Voi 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 voi. Minä tässä olen jo valmistautunut sohvan reunalle, että minä kiepsautan itseni vaakatasoon. Joo, mutta sitten mä äänitän tämmösen blö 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 videon ja minä
Laitan sen jakeluun sitten menemään. Jääkaapissa on sitten vielä jäi muutama kaalikärrylle sinne ja ne minä aloitan huomenna syömään sitten. Joo. Kolme rasiaa semmoista isoa pakkasi. Kyllä riittää nyt. Ja minä en tiedä, riittääkö ne, kun on niin hyviä. Voi voi. Seitsemänkymmentäluvulla yksi opettaja, kun tulla kännättiin, niin se oli asiantuntija näistä naisten rinnoista. Hän kertoi meille tulla Kankkula kakkosessa, kun oli juomingit päällä meillä, että kaikista kiihottavimmat naiset, heillä on rinnat on niinku pingispallo. Ehkä pikkusen isommat. Näin hän oli tutkinut asiaa. En minä tiedä, mutta saattaahan se olla noin, että se ei voi olla noin. Joo. Iidalla on nyt tullut paleltumisvammoja, kun se on villanukun pistänyt päälle. Tämäkin on semmoinen huuhaa ohjelma ja tietokilpailu. Se on eikö se ole niinku formaatti tuolta Unkarista? Joo. Kyllä. Joo, onnaan poikki tämä. Kun ei jaksaa hioa tuo lattia, niin sitten voisi olla hiljaisempaa vähän. Joo, pistetään tästä poikkia. Tuleeko tästä sen kummempaa? Joo, näkemiin.